Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi Akkalan koulun joulumyyjäisiin lauantaina 22.11.2008 kello 10 alkaen Akkalan koululle. Meillä on myyvissä lintulaita ja kipsiteitä, kartteja ja karttipusseja. Meillä on arvajaiset hyviä palkintoja, melkein joka arvoilla voittaa. Meillä on maistuvia leivonnaisia, kakkuja, vipareita, piirakoita ja ruisleipää ja muuta sellaista suussa sulavaa. Myyjäisillä kartoitamme Akkalan koulun oppilasrahastoa. Oppilasrahaston varoilla teemme uimahalli ja muita retkiä. Huipentumana joka vuosi koko koulun kevätretki. Lisäksi varoista jaetaan oppilaille stipendejä. Ostosten lomassa voitte nauttia agility-esityksestä, joka on alakentällä. Ekoaseammuntaa voitte harjoitella ja harjoittaa liikuntasalissa. Ja jos paineita on, paineet selviävät kyllä verenpaineen mittauksessa. Ja niitä voi käydä helpottamassa 4H-kerhon askartelunurkkauksessa tekemässä esimerkiksi joulukortteja. Akkalan koulu on tarjonnut opetusta ja kasvatusta kylän oppilaille vuodesta 1903 lähtien. Viimeisin parannus oppilaiden koulunkäyntiin oli vuonna 1997 ja 8 suoritettu koulun peruskorjaus ja laajennus. Aluetta on markkinoitu teemalla Asetu Akkalaan, jouhevasti Joukkolaan. Ilmoita sinäkin vapaa kiinteistösi myyntiin.